Loen teile Luuka evangeeliumi 15. peatükist salmid 8-10. Või milline naine, kellel on 10 drahmi, kui ta 1 drahmi on ära kaotanud, ei läida lampi ega pühi maja ega otsi hoolega, kuni ta selle leiab. Ja kui ta selle on leidnud, kutsub ta kokku sõbrad ja naabrid, öeldes, rõõmustage koos minuga, sest ma olen leidnud oma drahmi, mille ma kaotasin. Nõnda ma ütlen teile, tõuseb rõõm Jumala inglite ees 1 patuse pärast, kes meelt parandab. No niin, tässä on nyt yksi kohta, jossa Jeesus samastuu tavallaan naisiin. See on üks kohtadest, kus Jeesus samastab ennast ise naisega. Jotta me ymmärrettäisiin tämä koko kokonaisuus, niin mä haluan ottaa nyt se koko Luukkaan evankeliumi 15 ja sitten vielä palataan tähän. Mistä siinä on kysymys? Et me seda tervikut mõistaksime, tahan ma käsitleda siis tervet Luuka 15. peatükki, et milles on küsimus? Tilanne oli se. Olukord oli selline. Jeesus oli syömässä. Jeesus oli söömas. Opetuslasten ja kansalaisten kanssa. Oma jüngritega koos. Ja kun Jeesus oli syömässä, ja kui Jeesus oli söömas, niin sitten siihen tilaan tuli fariseuksia ja kirjanoppineita. Siis sellesse nii-öelda paikka tuli ka neid varisere ja kirjatundjaid. Eli meikäläiset tuli sinne. Ehk siis meie ilkaga. Ja sitten se kertoo aivan Luukkaan evankeliumin alussa, että nämä fariseukset ja kirjanoppineet, eli ammattiuskovaiset. Ta ütleb seal Luuka 15. peatüki alguses kohe, et siis need variserid ja kirjatundjad ehk siis profiusklikud. Ne alkoi keskustelemaan sitä, että miksiköhän Jeesus syö noiden ihmisten kanssa. Siis nad hakkasid omavahel nagu mõtlema, et miks selline inimene nagu Jeesus nüüd sööb nihukeste inimestega koos. Se oli älyttömän loukkaavaa. See oli ääretult solvav. Siis Jeesus söi syntisten kanssa. Nad ütlevad, et Jeesus sõi nagu patustega koos. Ja tiedätkö, juutalaisen lain ja tavan mukaan, jos olet syntisten kanssa, kosketat syntistä. Kui sa juudi kombe kohaselt puudutad patust inimest, niin sinä itsekin saastut. Säkin tulet likaiseksi ja syntiseksi. Siis see patt ronib sinu peale ka ja saad ise ka ligaseks ja lägaseks. Ja nyt juutalaisuudessa syöminen, ateria, se liittyy aina taivasten valtakuntaan. Ja sen takia se on niin kuin tavallaan pyhä. Se on tarkkaa, kenen kanssa syödä. Siis juutluses söömine on alati pilt Jumala riigist. Ja sellepärast muutub ka väga tähtsaks see, et kellega koos sa alati sööd. Ja nyt me pyhät. Meie pühad siis. Me tullaan ja ihmetellään, että tulemme ja imestame. What? Mitä? Mitä Jeesus tekee? Mitä Jeesus nyt teeb? Syö syntisten kanssa. Ta sööb nende patustega koos. No nyt, ketä oli ne syntiset? Aga nüüd, kes olid need patused? Ne ei ollut mitään spesiaalsyntisiä. Nad ei olnud mingisugused erilised patused. Vaan on ihan tavallisia ihmisiä. Vaid täiesti tavallised inimesed. Ne oli niitä tavallisia ihmisiä, jotka eivät aivan pilkulleen täyttänyt kaikkea sitä lakia, mitä vaadit. Need olid need tavalised inimesed, kes nagu täiuslikult ja viimse siis komani ei täitnud seda seadust, mis neilt oli nõutud. Se saattoi ennen ateria vain 3 kertaa pestä kädet, vaikka piti 5 kertaa. Nad võib-olla pesid ainult 3 korda enne sööma minemist oma käsi, kuigi pidi pesema 5. Tai ne ei ollut kerennyt käydä puhdistautumassa semmoisessa puhdistautumisaltaissa. Või nad ei olnud jõudnud, et käia ennast puhastamas ja pesemas sellises nii-öelda vannis. Ne saattoi tulla töistä ja ihan vaan peseytyä ja sitten tulla siihen kuuntelemaan Jeesusta. Nad võib-olla tulidki just otse töölt ja jõudsid ainult natuke käsi pesta ja hakkasid Jeesust kuulama. Hei, suurin osa siitä kansasta oli tällaisia. Suur osa sellest rahvast oligi täpselt sellised. Ja niitä ne sanoo syntisiksi. Ja neid nimetatakse siin patusteks. Ja sitten toinen, miten se sanotaan, siinä sanotaan, että
Siellä oli näitä publikaaneja, siis syntisiä ja sitten publikaaneja. Siinä ihan ensimmäisessä, taitaa olla ensimmäinen sana. Et patused ja siin on ka töllnerid eraldi välja toodud, et nad patuste ja töllneritega Jeesus sõi. Ja publikaanit, no virallisesti tullimiehiä ja veronkeräjiä. Siis need töllnerid on nagu ametnikud, nad on siis maksukogujad ja tollikogujad, tollimehed. Mutta ihmisten sydämessä täällä tunnossa. Aga siin inimeste südames, siin nende tundemaailma tasemel. Ne oli maanpettureita. Nad olid riigireeturid. Niitä vihattiin. Ja neid vihati. Sen takia, että ne oli juutalaisia. Sellepärast, et nad ise olid tegelikult juudid. Ja sitten ne teki kuitenkin roomalaisille töitä. Aga nad töötasid roomlaste heaks. Ja kaikkein pahinta työtä, mikä voi tehdä. Ja kõige kehvemad tööd tegid, mis võiks teha. Ne keräs juutalaisilta veroja. Nad kogusid siis oma juutide käest seda maksuraha. Omiltansa. Omadelt. Ja maksoi ne roomalaisille. Ja maksid selle raha roomlastele. Ja pitivät ison osan itselle sitten välistä. Ja suure osa sealt panid ka endale kõrvale. Niitä vihattiin. Ja neid vihati. Niitä ihan oikeasti vihatti. Ja neid kohe täitsa päriselt vihati. Ja nyt sitten me hurskat tullaan sinne. Ja siis meie vagad tulemme nüüd sinna, näeme seda. Jeesus syö syntisten ja publikaanien kanssa. Et Jeesus sööb selliste nende töölnerite ja patustega koos. Ja sitten me aletaan keskustelemaan. Ja meie nüüd omavahel hakkame siis rääkima, arutama. Ja varsinkin kaikissa arabiankielisissä, siis niin kuin Lähi-idän raamatussa se on käännetty tällä tavalla. Ja araabia keeles ja Lähis-Idas piiblites se on tõlgitud sellisel viisil. Me keskustellaan ja kysytään toinen toisiltamme, miksiköhän Jeesus syö noiden kanssa? Et see vestlus toimub meie vahel ja me küsime justkui üksteiselt, et kuule, miks see Jeesus sööb nendega koos? Ja Jeesus kuulee sen. Ja Jeesus kuuleb seda. Ja nyt Jeesus, ja kun on sen kansan kanssa siinä, niin hän vastaa tähän esitettiin kysymykseen. Jeesus kertoo nyt meille, miksi hän on teidän kanssa. Ja se Jeesus kuuleb seda ja nüüd ta vastab siis meile, et miks ta on teiega koos. Ja nyt kun Jeesus puhuu meille, hän kertoo 3 vertausta. Ja kui Jeesus nüüd meile vastab sellele meie küsimusele, siis ta räägib ja ütleb meile 3 siis tähendamissõna. Ja ne kaikki 3 vertausta ovat yksi vastaus. Ja need kõik 3 tähendamissõna annavad ühe vastuse. Huomatkaa nyt yksi asia. Ja märgake nüüd seda, Kenelle puhutaan vertaus? et kellele seda tähendamissõnades räägiti. Sen ajan kaikkein oppineimmille ihmisille. Selle aja kõige kõrgemalt haritud ja õpetatud inimestele. Ei lapsille. Mitte lastele. Ei se ollut pyhäkoulu. See ei ole pühapäevakooli jutt. Ei ne ollut lastentarinoita. Et need ei ole laste jutud. Meille on kääntynyt sillä tavalla. Meil nad on muutunud sellisteks. Vaan Jeesus puhuu uskonnon ammattilaisille. Uskonnon yvimpiä asioita kertomalla ne vertauksilla. Siis Jeesus räägib usu kõige sügavamatest asjadest nendele usu kõige õppinumatele ja teadjamatele meestele tähendamissõnades. Ensimmäinen vertaus, kun hän vastaa meille, kun hän sanoo, miksi minä näiden kanssa olen ja syön. Esimene tähendamissõna, kui ta vastab neile, et miks ma olen nendega koos nüüd söönud. Huomatkaa nyt yksi asia. Märgake nüüd veel seda. Siinä tilanteessa Selles olukorras Jeesus ei puhu teille. Jeesus ei räägigi teille. Se puhuu meille. Ta räägib meille. Ja jos haluaa oppia niin kuin ymmärtämään Jeesuksen sitä sanomaa, niin aina ensimmäisenä kannattaa katsoa, kenelle hän puhuu. Ja kui sa tahad õppida tundma Jeesuse õpetusi, siis kõigepealt sa vaata, kellele ta räägib. No nyt, kun hän puhuu meille, hän ensimmäisenä kertoo vertauksen kadonneesta lampaasta ja hyvästä paimenesta.
Ja nüüd, kui Jeesus vastab siis meile sellele küsimusele, siis ta esimese tähendamissõnana räägib selle tähendamissõna kadunud lambast ja heast karjasest. Tiedättekö te, mikä on meille loukkaavaa? Tead, mis meie jaoks siin on juba solvav? Paimen ennen vanhaan kuninkaat oli paimenia ja niitä arvostettiin hyvänä paimenena Daavidia. Siis enne vanasti kuningas Taavet, need olid karjased ja neid siis peeti neist lugu, kui karjastest nad olid kuningad. Mutta Jeesuksen aikana paimenet oli pohjasakka. Aga Jeesuse ajaks olid karjased jõudnud sinna põhjakihti. Nad olid see alamgrupp. Se vanhatestamentillinen kaiku, se on hyvä. See vana testamendi see kõla selle sõna juures karjane on hea. Mutta se käytännössä tunnemaailma ja tunnereaktio, niin niitä pidettiin ihan pohjasakkana. Aga see tunnete tasandil siis see karjasesse suhtumine, siis neid peeti küll väga halvaks ja selliseks alamkihiks. Arvakkaapa, mikä meitä loukkaa nyt kaikkein eniten. Ja siis arvake ära, et mis selle juures meid kõige enam siis juba solvas. Jeesus vertaa meitä huonoihin paimeniin. Siis Jeesus peab meid kehvadeks karjasteks. Se on niiden fariseusten ja kirjanoppineiden kannalta, se on aivan käsittämättömän loukkaavaa, että hän ottaa sen paimenen sieltä esimerkiksi. Siis nende kirjatundjate ja nende õppinud inimeste jaoks see on juba iseenesest väga hullusti solvav, et Jeesus võtab selle karjase seal selleks võrdpildiks. Sitten Jeesus jatkaa sitä vastausta. Ja siis Jeesus jätkab veel seda vastust. Se kertoo tästä naisesta ja kadonneesta rahasta. Ta räägib sellest naisest ja kadunud rahast. Ja arvakkaa, mikä meille on edelleen loukkaavaa meille. Ja arvake nüüd, mis meid jälle solvab. Jeesus nostaa sen naisen meidän rinnalle. Siis Jeesus nüüd võrdleb meid naisega juba. Jos me yhtään ymmärtäisimme siinä ajassa nämä puheen sisällöt ja nämä jutut, niin me tajuisimme, kuinka Jeesus ärsyttää ihan hirveästi niitä kirjanoppineita ja fariseuksia. Kui me natukenegi nüüd mõistame ja aru saame, mis seal nendes kõnedes ja nendes piltides tegelikult nagu toimus, siis me saame aru, miks see neid kirjatundjaid ja fariseid nii palju ärritas, mida Jeesus rääkis. Ja nyt hän nostaa sen naisen siihen. Ja nüüd ta võtab selle naise, tõstab esile. Se on älyttömän loukkaavaa. See on väga solvav. Minä saattaisin tietää hyviä esimerkkejä teille Viron. Voisin ottaa tämmöisiä esimerkkejä tyyppeistä tai kansasta tai jutusta, jos ne nostaa hyväksi, niin se on loukkaavaa. Ma võiksin Eestis ka teatud rahvusi või teatud inimgruppe tõsta esile, mis oleks võib-olla siin solvav kellegi jaoks. Mutta mä voin kertoa, että meidän Suomessa. Aga ma võin siiski rääkida, et meil Soomes esimerkiksi minun isä ja isoisä. Näiteks minu isa ja minu vanaisa. Varsinkin minun isoisä. No minu vanaisa kindlasti. Joka oli sodassa eturintamassa. Kes oli sõjal eesrindel, sõjas. Hän ei nähnyt millään tavalla mitään hyvää venäläisissä. Siis mitte mingil viisil ta ei suutnud venelastes näha midagi head. Jos yritti vähän sanoakaan siihen suuntaan, niin minun isoisä suuttui. Kui ma oleksin üritanud midagi kas või selles suunas natukene mainida või öelda, siis mu vanaisa juba solvus ja sai pahaseks. Koska se oli vain vihollinen. Sest ta oli ainult vaenlane. Se oli vienyt minun isoisän koko terveyden ja elämän. Sest see vaenlane oli mu vanaisalt nõudnud terve elu ja tervise. Se ei saanut puhua hyvin niistä. Nendest ei olnud võimalik tema kuuldes hästi rääkida. Sitten minä olen tehnyt siellä lähes 20 vuotta Venäjän vankiloissa työtä. Siis ma ise olen Vene vanglates teinud kuskil 20 aastat tööd. Ja mä kerroin Suomessa, kuin mukavia ne on, ne venäläiset. Ja ma ise Soomes sellel ajal rääkisin, kui toredad need venelased on. Mä kertoin, kun siellä niihin tavallisiin ihmisiin tutustui ja niiden daasalla oli ja näin. Siis kuinka sydämellisiä ihmisiä.
Ja ma rääkisin, et kui ma olin külas seal nendel tavalistel inimestel ja maakohtades ja et kui südamlikud inimesed on venelased. Ja kun mä puhuin seurakunnassa tästä, Ja kui ma sellest oma koguduses rääkisin, ihmiset suuttu. inimesed solvusid selle peale. Varsin vanhemmat ihmiset. Nad pahandasid, vanemad inimesed pahandasid. Ne suuttu minuun. Nad said kurjaks mu peale. Sinä et saa tulla kirkkoon puhumaan ryssästä hyvää. Et sa ei tohi tulla kirikusse rääkima venelastest head. Miksi? Miks ei tohi? Koska ne oli vaan näille ihmisille pahoja. Sest nende inimeste jaoks oli venelane ainult paha. Minä loukkasin niitä vanhoja suomalaisia, koska mä puhuin venäläistä. Minä solvasin neid vanu soomlasi, kui ma rääkisin venelastest. Sama asia, mitä Jeesus tekee. Sama asi, mida Jeesus siin teeb. Jeesus loukkaa meitä. Jeesus solvab meid. Kun se nostaa paimenet meidän rinnalle. Kui ta võrdleb meid karjastega Ja naisen. ja naistega. Jos luettaisiin oikein tarkkaan rivien välistäkin esimerkiksi Jeesuksen opetukset. Kui lugeda väga tähelepanelikult just ridade vahelt Jeesuse õpetusi, Niin tämä sama asia toistuu siellä monta kertaa. Hän ärsyttää yksinkertaisesti jotkin kuulijat. siis see sama asi kordub mitmetel kordadel, et ta lihtsalt ärritab siis neid juute, kes kuulavad. Koska hän nostaa muun muassa, niin kuin tässä, naisen esiin. Lihtsalt sellepärast, et ta räägib naistest hästi. Mutta mitä hän sanoo? Aga mida ta siis ütleb? Nämä on kaikki tämmöisiä sivujuttuja, mitä mä nyt puhun. Need, millest praegu rääkisime, need on sellised kõrval nii-öelda maitsed. Mikä on se pääjuttu? Mis on see peaasi? Pääjuttu, mitä Jeesus näissä kahdessa vertauksessa kertoo, siis tässä hyvässä paimenessa ja tässä kadonnissa rahassa naisessa. Siis peaasi, mis ta nendes kahes loos räägib, selles hea karjase ja kadunud lambaloos ja siis kadunud raha ja naise loos. Hän kertoo meille uskontoasiantuntijoille, Ta ütleb meile siis profiusklikele, mikä on se parannus, joka pelastaa ihmisen. et mis on see meeleparandus, mis inimese päästab. Sekä se hyvä paimen vertaus Hea karjase tähendamissõna ja se hyvä nainen vertaus, ja selle naise tähendamissõna, niin ne puhuvat itse asiassa samasta asiasta. nad räägivad tegelikult samast asjast. Ne puhuu siitä, että parannus on se, Need räägivad sellest, et see meeleparandus on see, että ihminen suostuu Jeesuksen pelastamaksi. et inimene nõustub, et Jeesus tuleb teda päästa. Arvakkaapa mitä me opetettiin. Arvake ära, mida meie õpetasime. No me opetettiin, että parannus on sitä, että sun täytyy elämässä tehdä tämmönen ja tämmönen ja tämmönen ja tämmönen muutos. Meie õpetasime seda, et meeleparandus tähendab seda, et sa pead oma elus tegema sellise ja sellise muutuse. Ja me opetettiin sitä, että sun täytyy tehdä tämmönen ja tämmönen ja tämmönen temppu ensin. Ja et sa pead veel tegema sellist temppu selle jaoks. Ja vielä opetettiin, että sit sun pitää tunteakin tällä tavalla. Ja me õpetasime ka veel seda, kuidas sa pead seda tehes ennast veel tundma. Ja sitten kun olet oikein nöyrä ja itket armoa. Ja kui sa oled siis õudselt alandlik ja nutad ja palud armu, niin sitten sinä olet ansainnut. siis sa oled ära teeninud selle pääste. Jeesus ei opettanut näin. Jeesus ei õpetanud nii. Jeesus opetti niin, että Jeesus õpetas nii, et vaikka et itse kykene tekemään mitään niin kuin se kadonnut lammas, isegi kui sa ise ei suuda enam midagi teha, nii nagu see kadunud lammas tai se kadonnut raha, või see kadunud raha, ei pysty tekemään mitään. ise ei suuda mitte midagi teha. Vaan ne molemmat tulee löydetyksi. Nainen löytää ahkeran työn takia sen rahan. Vaid need mõlemad leitakse. See naine selle koristamise ja töö tulemusena ta leiab selle raha üles. Ja se lammas
se pelastuu, koska paine löytää sen, menee sen luokse ja nostaa sen harteille ja kantaa kotiin. Ja see lammas pääseb ainult tänu sellele, et karjane on see, kes läheb ja leiab ta ja tõstab ta oma õlgadele ja viib tagasi koju. Parannus on sitä, että sinä suostut, että Jeesus on sinun pelastaja, hyvä paimen. Meeleparandus on see, et sa nõustud sellega, et Jeesus on sinu päästja, tema on hea karjane. Ja Jeesus on niinku se ahkera, hyvä, tunnollinen nainen, Ja Jeesus on nagu see tragi ja hea naine, joka sytyttää valon, siivoo ja etsii, kunnes löytää sen rahan. kes paneb tule põlema ja koristab ja otsib, kuni ta on selle raha leidnud. Tämmöistä hän puhuu vertausten kautta. Selliseid asju Jeesus räägibki nende tähendamissõnade kaudu.